Vainoamista, tuhopolttoja, kotiin tunkeutumisia, uhkailuja ja fyysistä väkivaltaa. Kuka teki Cindy Jamesin elämän viimeisistä vuosista yhtä kauhua, vai oliko tämä kaikki vain hänen oman päänsä sisällä? Cindy Jamesin tapaus on yksi niistä, mitä pidemmälle luet, sen enemmän kysymyksiä herää. Oliko hän psyykkisesti sairas ja lavasti kaiken itse, vai oliko hän todella pitkäjänteisen ja älykkäästi naamioidun vainon uhri, joka jäi ilman oikeutta? Tapaus on hyvä esimerkki siitä, kuinka haastavaa on erottaa mielenterveysongelmat oikeasta väkivallasta, varsinkin kun todisteita ei vain millään löydy. Onko mahdollista elää vuosia jatkuvassa pelossa, ja silti kukaan ei ota sinua täysin vakavasti? Näin kävi Cindy Jamesille, sairaanhoitajalle, jonka elämä muuttui useita vuosia kestäneeksi painajaiseksi. Häntä uhkailtiin, seurattiin, pahoinpideltiin, ja lopulta hän kuoli tavalla, mikä jakaa vielä edelleenkin ihmisten mielipiteitä. Aloitetaan aivan alusta. Cindy James syntyi vuonna 1944 ja oli nuorempana juuri sellainen, mitä moni kuvailisi hillityksi ja järjestelmälliseksi. Hän oli älykäs, lempeä ja kouluttautui sairaanhoitajaksi Kanadan Richmondin brittiläiseen Kolumbiaan. Hän meni naimisiin psykiatri Roy Makepeacen kanssa, joka oli Cindyä 18 vuotta vanhempi. Liitto ei kuitenkaan ollut onnellinen ja Cindy jätti Royn vuonna 1982. Pian eron jälkeen Cindyn elämä ei ollut enää entisensä. Noin 4 kuukautta eron jälkeen Cindy kertoi perheelleen ja ystävilleen uskovansa hiippailijan liikkuvan hänen kotinsa ympärillä. Hän oli myös alkanut saamaan uhkaavia puheluita. Luuletko, että poliisi pystyy pitämään sinut turvassa? Odota vain. Ei mennyt kauaa, että viestejä alkoi saapumaan myös kirjallisesti. Kirjaimet oltiin leikattu sanomalehdistä ja sisältö oli täynnä sadistista uhkailua. Mutta Cindy ei niin vain luovuta. Hän ilmoitti poliisille, vaihtoi numeronsa, jopa muutti asunnosta toiseen. Hän myös alkoi käyttämään eri nimeä töissään, mitä vain saadakseen rauhan siltä, joka häntä vainoaa. Mutta uhkailu ei loppunut, se paheni. Yhtenä iltana Cindy löysi terassivalonsa ja ikkunansa rikottuna. Hänen puhelinkaapelinsa oltiin myös katkaistu. 4 päivää myöhemmin joku murtautui sisään ja viilsi hänen tyynynsä auki. Vancouverin poliisikonstaapeli Patrick McBride epäili syyllisen olevan Cindyn ex-mies Roy Makepeace, mikä on hyvin looginen vaihtoehto ottaen huomioon, että vainoaminen alkoi vain muutama kuukausi sen jälkeen, kun pari oli eronnut. Mies kuitenkin kielsi osallisuutensa. Cindy antoi itse mielenkiintoisia kommentteja koskien ex-miestään, sillä hän kertoi poliisille, ettei uskonut Royn pystyvän tekemään mitään tällaista, mutta oli kuitenkin kertonut ystävilleen Royn olevan väkivaltainen heidän suhteensa aikana. Ja ettei juttu pysyisi liian yksinkertaisena, alkoi Cindy tutkinnan aikana seurustelemaan konstaapeli McBriden kanssa, ja tämä muuttikin Cindyn luokse, sillä oli juuri eronnut vaimostaan. Cindy kuitenkin kertoi ystävilleen, että konstaapeli oli muuttanut 2 viikoksi tarkkailemaan hänen taloaan sisältäpäin. Yhtenä päivänä konstaapeli huomasi parkkeeratun auton Cindyn talon takana sijaitsevalla kujalla. Lähestyttyään autoa huomasi hän kuskin paikalla istuvan kukas muukaan kuin Cindyn ex-mies Roy. Kysyessään häneltä, että mitä hän tekee, vastasi Roy, että hänkin vain yritti saada Cindyn vainoajaa rysän päältä kiinni. Hän kuitenkin lähti paikalta, kun McBride kertoi muuttaneensa Cindyn kotiin. Hieman epäilyttävää, mutta voihan tietysti olla, että hänkin oli vain huolissaan Cindystä. Roy vaikutti kuitenkin aidosti huolestuneelta ja päättäväiseltä saada vainoaja kiinni. Roy vietti usein Cindyn luona iltoja jutellen konstaapelin kanssa tapauksesta. Cindy sai puheluita ja kirjeitä sen aikana, kun McBride asui hänen luonaan, mutta sen suurempia havaintoja kenestäkään vainoajasta ei tehty. Noin kuukauden jälkeen konstaapeli muutti pois Cindyn luota ja pari jatkoi deittailuaan. Tapahtumat alkavat kuitenkin eskaloitumaan. Tammikuussa 1983, eli noin 4 kuukautta häirinnän alkamisesta, Cindyn kaverit löysivät hänet tajuttomana hänen kotinsa takapihalta. Hänen kaulansa ympärille oltiin sidottu nailon sukkahousut.
Tultuaan tajuihinsa Cindy kertoi, että 2 miestä oli hyökännyt hänen kimppuunsa kuristaen häntä. Miehet olivat myös muilla tavoin pahoinpidelleet häntä sekä uhanneet tappavansa Cindyn nuoremman siskon, jos tämä ilmoittaisi tapauksesta poliisille. Uhkauksista huolimatta Cindy ilmoitti tapauksesta sekä kävi lääkärin tutkittavana. Poliisit pyysivät Cindyä käymään psykiatrin arviossa, mutta hän kieltäytyi. Aikaa kuluu ja häirintä jatkuu. Cindy muutti talosta taloon, mutta kirjeet ja soitot eivät loppuneet. Hän palkkasi yksityisetsivän auttamaan tilannetta. Ozzy Gaban, Cindyn yksityisetsivä, kertoi Cindyn panostaneen hyvin paljon omaan turvallisuuteensa, kantaen aina mukanaan paniikkinappia sekä pippurisumutetta. Cindyllä ja Gabanilla oli radioyhteys toisiinsa hätätapausten varalta. Yhtenä päivänä Gaban kuuli radiosta outoja ääniä ja lähti heti Cindyn luokse. Hän löysi Cindyn tajuttomana olohuoneesta keittiöveitsi lyötynä läpi hänen kädestään. Veitsi oli lyöty Cindyn käden lisäksi paperin läpi, jossa luki, nyt sinun täytyy kuolla, ämmä. Cindy muisti sairaalassa miehen hyökänneen hänen kimppuunsa lyöden häntä tylpällä esineellä päähän. Hän myös kertoi miehen pistäneen häntä lääkeneulalla, mutta mitään merkkejä huumeista tai lääkeaineista ei Cindystä löytynyt. Samankaltaisia pahoinpitelyitä tapahtui jatkuvasti usean vuoden ajan. Cindy teki kaikkensa, mutta häirintä ei vain millään saatu loppumaan. Ja vaikka tapauksia oli hyvin paljon, silti jostain kumman syystä mitään konkreettisia todisteita ei koskaan löytynyt. Ei tallenteita, ei sormenjälkiä, ei silminnäkijöitä. Vain kauhun partaalla oleva Cindy. Ajan myötä poliisi alkaakin epäilemään, että Cindy on itse tämän kaiken takana. Ja aivan ymmärrettävästi, sillä Vancouverin poliisilaitos laittoi $1,5 miljoonaa kiinni Cindyn tapaukseen, kirjasi noin 90 tapausta, eikä siltikään missään vaiheessa saanut vakuuttavia todisteita kenestäkään ulkopuolisesta. Kuitenkin yksi kysymys herää. Jos Cindy lavastaisi kaiken itse, niin miksi? Hän ei ollut huomionhakuinen, eikä hyötynyt tilanteesta millään tavalla. Hänen läheisensä kertoivat nähneensä hänessä aitoa pelkoa. Joten mikä saisi hänet tekemään sen? Mikään ei tunnu käyvän järkeen. Ei se, että Cindy lavastaisi kaiken, mutta ei myöskään se, että joku pystyisi tekemään kaiken tuon ilman, että jättäisi pienintäkään johtolankaa itsestään. Pohdiskelut sikseen. Siirrytään vuoteen 1989, eli Cindyn piina on jatkunut nyt 7 vuotta. Cindy James, nyt 44-vuotias, katosi. Hän oli päivällä kertonut iloisin mielin työkaverilleen, että viimeiset 2 viikkoa oli ollut rauhallista, eikä hänen kotonaan ollut tapahtunut mitään, mistä olla huolissaan. Hän oli sopinut viettävänsä iltaa ystäviensä kanssa ja kävi päivällä hoitamassa asioita muun muassa pankissa. Valitettavasti hän ei enää koskaan nähnyt ystäviään. Cindyn auto löydettiin tyhjänä ostoskeskuksen parkkipaikalta. Siellä olivat hänen ostoksensa, lompakkonsa sekä veritahroja kuljettajan oven kahvassa. Poliisi käynnisti heti etsinnät Cindyn historian vuoksi, mutta hänestä ei löytynyt jälkeäkään. Aivan kuin maa olisi niellyt hänet. Aikaa kuluu ja vasta 2 viikon päästä ruumis löydetään, kun ohikulkija huomasi Cindyn sidottuna sikiöasentoon hylätyn talon takapihalta. Mikä tekee löytöpaikasta erikoisen, on se, että ruumis oltiin ympyröity spraymaalilla ja siitä oltiin vedetty maata pitkin viiva talon pihalla sijaitsevaan polttoainesäiliöön, johon oltiin kirjoitettu "Joku ämmä kuoli täällä". Ruumis oli kuitenkin kuollut 6 päivää ennen löytymistä. Talo sijaitsi vilkkaan risteyksen vieressä, joten kesti yllättävän kauan, että Cindy huomattiin. Vai oliko ruumis ollut siinä 6 päivää? Ja mitä sen viikon aikana oli tapahtunut, kun Cindy ei ollut vielä kuollut, mutta oli kateissa? Moni sanoisi heti, että Cindy on murhattu ja mahdollisesti myös tuotu muualta talolle löydettäväksi, mutta poliisi ei kuitenkaan ollut tätä mieltä. Vaikka Cindyn kädet oltiin sidottu niin lujaa yhteen, että yksi hänen sormistaan oli raapaissut toista sormea luuhun asti, hänen kaulansa ympärille oltiin sidottu tuttuun tapaan nailon sukkahousut ja hänen ruumiistaan löydettiin tappava annostus rauhoittavia ja opioideja, poliisi silti päätyi lopputulemaan, että Cindy James on tehnyt itsemurhan sekä myös lavastanut kaikki aiemmatkin tapauksensa.
Ajattelet varmaan, että miten tämä on mahdollista. Niin myös Cindyn perhe ja läheiset. Tästä alkoikin suuri oikeustaistelu, jossa Cindyn läheiset halusivat hänen kuolinsyynsä muutettavan itsemurhasta murhaksi. Myös Cindyn ex-mies Roy Makepeace osallistui oikeudenkäyntiin syyttäen Cindyn isää Cindyn pahoinpitelystä lapsena sekä poliiseja hänen lavastamisestaan. Useat Cindyä tutkineet psykologit ja psykiatrit antoivat myös lausuntonsa ja teoriansa Cindyn henkisestä tilasta. Myös solmuekspertti pyydettiin paikalle demonstroimaan, kuinka Cindy olisi voinut solmia itsensä ennen kuin huumeet hänen kehossaan alkaisivat vaikuttamaan. Lopulta päädyttiin siihen, että Cindy Jamesin kuolintapa on tuntematon tapahtuma ja tapaus suljettiin. Tämä oli Cindy Jamesin tarina. Kaikkea ei millään pysty tiivistämään yhteen videoon, eli jos aihe oli sinusta kiinnostava, tilaa kanava, sillä tulemme tekemään uuden videon Cindystä, jossa käsitellään psykiatrien sekä Roy Makepeacen teoriaa, Cindyn yksityisetsivän huomiot ruumiista sekä paljon muuta. Kiitos kun katsoit videon. Me olemme Rikokset ja Riivaajat.